arvonalennuksen. Jari sanoi, että puheenjohtaja, mutta en ole enää varapuheenjohtaja vaan ja rahastonhoitaja. Eli Alastapaleen kyläseuran tiloissa nyt ollaan. 46 vuonna on maamiesseurana perustettu ja vaiheita on ollut 92 siirty maa- ja kotitalousseuraksi ja siitä edelleen kyläseuraksi 2002 ja siitä asti on kyläseurana toimittu. Alastapale rajautuu tuossa suunnassa Virtaanrajalle muutama kilometri ja saman verran toiseen suuntaan tullaan Peränteen kylään. Ja sitten lähdetään hiekkateiltä tonne päin muutama kilometri, niin siirrytään Mäkikylään. Että me ollaan tässä näiden välissä sitten. Meillä on, jos kalastuksesta puhutaan, niin tässä kylällä on tuo Pakarinjoki, joka on ollut lohen erityisalue. Miksi sitä oikeasti sanoo, Jari tietää oikein termin. Erityislupa-alue. Näin. Ja kyläseuran toiminnasta, että meillä on niin kuin viime vuodet oikeastaan sieltä ihan 90-luvulta alkaen, kun EU alkoi, niin näitä hankkeita on pyöritetty melkoisesti ja viimeisimmän hankkeen tuloksia katselette juurikin tässä huoneessa. Eli tämän vuoden loppuun pyörii hanke nimellä turvallinen ja älykäs Alastaipale ja sitä myöten meillä on tuolla nyt tuo invaluiska, PC uusittuna, tämä tila, esitystekniikka, pimennysverhot. Nämä on kaikki tässä hankkeessa 80 000 € hanke. Oli tarkoitus jossakin välissä laskea, ollaanko yli vai alle 20 hanketta tänä aikana pyöritetty. Että kyllä varmaan toista voi olla 1 miljoona rikkipiä, jos kaikki hankkeet lasketaan, mitä ollaan vedetty. Hanketoimintaa, niin kuin tässäkin nyt tässä, niin näillä saadaan tämmöisessä yleishyödyllisessä toiminnassa ihmeellinen. Siinä se oikeastaan meidän osuus tässä. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Ei ollut liian pitkä. Ei, oli sopiva. Mulla on vähän pitempi sitten. Toivottavasti olette juonut kahvia, että pystytte hereille. Onko siellä nyt ruudulla ihmiset kuulee mun äänen? Joo, mun nimi on Petri Suuronen ja mä olen tässä yrityksessä, ISCG-yrityksessä. Jotkut saattaa muistaa, mutta Riista- tutkimuslaitoksen aikoinaan palveluksessa olen 45 vuotta ollut alalla ja aika paljon tämän kalastuksen kanssa nimenomaan ollut tekemisissä Suomessa ja vähän muuallakin. Ja tämä hanke nyt sai alkunsa oikeastaan vuosi sitten, oltiin suunnilleen näillä huudeilla. Ja sovittiin tämmöisestä hankkeesta, ahvenen katiskapyynnin kehittämishankkeesta. Siinä on vähän takana ollut se ajatus myös, kun meidän yritys, me yritetään viedä Suomesta ahventa ja myös nyt kuhaa ja muita kaloja. Me ollaan myös vientiyritys ja kalakauppa. Me ei olla vain konsulttiyritys ja tutkimusyritys. Ja sitä raaka-aineen saantia nimenomaan kesällä ja syksyllä kaivattaisiin. Ja tämä on nyt yksi osa tietysti sitä ajatusta, että kehitettäisiin ahvenen katiskapyyntiä, niin että se olisi tehokasta tuonne jäiden tuloon asti. Ja meillä on nyt sitten tässä syntynyt aika paljon uusia ajatuksia ja ihan varmasti kuha otetaan nyt mukaan ensi vuonna. Ja tuossa näette nyt kuvassa osa meidän pyynnöistä, että me saatiin tuommoiseen veneeseeni Pirkka-Nahkalan keksintöjen avulla suunnilleen 40 katiskaa kerralla. Ja se on suuri etu, kun niitä kuskataan, jos niitä joutuu hakemaan koko ajan rannasta, kun niitä aika paljon liikutellaan. Niin. Ja tuo on täysin turvallinen järjestelmä, koska ne toisiinsa sillä lailla kuitenkin jää kiinni, että ei ne siitä mihinkään lähde. Mutta mulla on nyt tässä tämmöinen alustavia tuloksia tästä projektista. Mennään nyt kohtuullisen nopeasti läpi ja jos sitten tulee kysyttävää ja epäselvyyttä, niin palataan niihin. Mutta varmasti se suurin mielenkiintoa, meillä on niitä vedenalaisia videoita, miten ne kahvenet siellä touhuaa. Ja heti tämän jälkeen pamautetaan ne. Tähän on 2 tuntia annettu aikaa, mutta mä ajattelin, että mä yritän selvittää niin kuin pariskymmenessä minuutissa tästä ja sitten videoita ehkä puoli tuntia. Sitten meidän pitäisi keskustella. Meillä on vähän ideoita nyt jatkotoimenpiteistä. Sopiiko tämä? Joo. Kerro nyt se katiskojen kokonaismäärä, ettei vaan jää kertomaan. No se tulee tässä. Se tulee. Tässä tulee aika paljon, niin kuin, että joo.
että jos mennään ensimmäiseen slaidiin. Tässä on vähän näitä tavoitteita. Siis se pyyntisesongin pidentäminen olisi katiskapyyntössä tehokasta myös kutuajan ulkopuolella. Kutuajan jälkeen. Oho, koskitko johonkin? Näkyy vaan tässä. Joo, hyvä. Niin, että sen edellytys, mitkä on ne edellytykset, että katiskapyynnistä tulisi tehokasta kesällä ja syksyllä. Se oli se, niin se kaikkein ydin tässä. No sitten päätettiin heti, että tuskimista saadaan millään lailla selville. Meidän pitää myös mennä sinne pinnan alle ja me ollaan tuotettu aika paljon nyt sitten videomateriaalia. Muutenkin nyt pyytävyyteen vaikuttavia asioiden selvittäminen ja pyyntiin asettelun rakenteen ja käsittely, jatkoaskeleet. Ja sitten meillä on kokonaan taustalla tämä, että tämähän ei ole mikään itsesarvo tehdä tällaisia selvityksiä, vaan sen pitää lisätä kalaliiketoimintaa, kalakauppaa, kalaliiketoimintaa ja meidän tapauksessa vientiä. Okei, seuraava. Tässä on nyt ne katiskat, mitkä meillä oli tässä. Jos lähdetään tuosta vasemmalta, ahmatti, meillä oli 50 ahmattia. Sitten Seppo Luoman katiska, jota me kutsutaan Sepeksi. Ja sehän poikkeaa näistä muista malleista, että siinä ei ole nielut peräkkäin, vaan ne on vastakkaisilla puolilla. Se on pitkä katiska, jossa on nielut kahdella puolella ja sitten on kalapesät jo sivulla. Et sen, se pyyntiperiaate on erilainen. Näissä muissa on tavallaan leveä nielu ja kapea nielu, että kalat ei pääse karkuun, se perinteinen. Sitten tuo lokka on, ja havaslokka on sama kuin ahmatissa, että leveä nielu ja kapea nielu. Ja lokkaa oli 50 kappaletta, nyt havaslokkia, Kivikankaan havaslokki oli 10 kappaletta. Nyt pitää heti mun kertoa, että näissä oli silmäkoko-vaihtelu, ei ole mahdotonta saada samat silmäkoot. Et ei valmistajat pysty tekemään, jokaisella on oma, ja se pitää sitten ottaa huomioon, kun katsotaan nyt pituusjakaumia. Eli mehän mitattiin joka ainoa tahve, mitkä tuli tämän projektin aikana, jokainen tahve mitattiin. Paitsi jossakin oli iso, niin puolitettiin, otettiin otos, mutta sitten kuitenkin. Mutta tämä on nyt se meidän patteri, seuraava. Näiden katiskojen paitsi pyytävyydessä oli myös siis rakenteessa, valmistuksessa ja viimeistelyssä aika isoja eroja. Ahmattikatiska oli viimeiseen asti viimeistelty, helppo käsitellä, kevyt. Sitten meillä oli Sepe-katiska, joka tuli tämän näköisenä meille. Me jouduttiin niitä Pirkan kanssa paikkaamaan koko ajan, sitten niissä oli nämä piikit koko ajan, että mä en tiedä, monet sadevaatteet Pirkka repi ja kätensä näiden kanssa. Mutta kuten mä sanoin, niin siinä on ne kaksinieloinen järjestelmä ja mä tulen tässä näyttämään kyllä, että siitä on tietty etu pyynnissä. Mutta tämä oli aika ikävä, että me saatiin tämmöistä tavaraa, että me jouduttiin ihan hurjan paljon tekemään näiden kanssa töitä. Seuraava. No tässä on nyt meillä oli 4 pyyntijaksoa. Ensimmäinen oli kesäkuun puolivälissä, toinen heinäkuun puolivälissä, kolmas elokuun puolivälissä, sitten viimeinen oli lokakuun puolivälissä. Syyskuun me jätettiin välistä. Ja yhteensä oli siis 160 katiskaa ja yhteensä tehtiin 21 koentaa. 21 kertaa 160, siitä voitte laskea kuinka monta koentaa oli. Ja saaliiksi saatiin 5839. Sanovat että ei vaihdu toi kuva tuolla. Ei vaihdu. Tuolla etäyhteyksien päässä. Aha. Nyt on vaihtunut. Siinä on pieni viive aina. Ai siinä on viive. Mutta kuuleeko ne kuitenkin? Kuulee. Joo. Ja kuulevat sitten hyvin vissiin. Nyt mä en tarvitse mitään mikrofonia. Joo, mutta nyt siellä on taas eri kuva. Onko? On, se jotenkin meinaa no nyt ollaan samalla. Okei. Joo. Eli melkein 6000 ahventa tuli. Pääosa pieni ja toi järvessä ei ole mikään hyvä ahvenkanta. Siellä on hyvä pikkuahvenkanta, mutta isompaa on hyvin heikosti. Ja sen me Pirkan kanssa kokeiltiin myös verkolla ja Jari Pusaakin on todennut saman, että ei ole mikään merkittävä ahvenvesi tällä hetkellä ainakaan. Live-luotaimella on vastaamassa. Joo, niin liveluot. No joo, sitten sivusaalis, mikä on oikeastaan aika tärkeä osa katiskapyyntiä, niin haukia tuli 187 lahdoja. No särkiähän tuli sitten melkein 3000 särkikaloja, madetta, kuhaa ja rapuja. Varsinkin ahmatilla tuli hyvin rapuja. Että ahmattihan voisi sopia myös rapumerraksi. Ja tuossa on toi Pirkka kuvassa. Siinä on ahmattikatiska
jossa on hirveän hyvä tuo tyhjennysluukkukin ja käsiteltävyys. Ja tuo väri, ne huomaatte, vihertävä. Ja kun mä oon tehnyt niitä vedenalaisia kuvauksia, niin tämä ei ole huono väri. Ja sitten se on aika ohut se lanka. Sitten on kyllä selvästi, kun pannaan se lokka, joka on paksulankainen, sehän näyttäytyy niin hurjan isona niin voimakkaasti. Tämä on niin pikkusen näkymättömämpi, mikä voi olla myös etu sitten jossakin valastustilanteissa. Seuraava. No, siis me tehtiin tämä täällä Pohjois-Tarjanevedellä. Tuon punaisen ympyrän sisällä noin suurin piirtein oli katiskat. Pirkan tukikohta on siis tuolla tuon lahden pohjassa, mihin toi menee. Ja noi saaret tuossa ja niemet, niiden ympärillä se tapahtui hyvin pitkälti. Välillä lähempänä, välillä ulompana, mutta yleensä meillä oli sekä että. Joo. Seuraava. Mä näytän nyt joitakin tuloksia näistä pyyntikokeista. Sitä aineistoa on ihan valtavasti ja mä en ole kaikkea kerinyt siis vielä ytimekkäästi analysoimaan. Mä näytän ne tärkeimmät tulokset nyt. Seuraava. Toi tuli tuohon vähän vahingossa. No tässä on nyt ensimmäinen kuva. Mä en tiedä, miten tottuneita te olette katsomaan tämmöisiä kuvia, mutta tuossa Y-akselilla, eli tässä akselilla, joka on toi 0–180, niin siinä on nyt grammat. Ja tässä on kaikkien katiskojen, kaikkien koentojen, myös ne nollakoenat. Niitähän tulee usein katiskapyynnistä yhtään mitään. Ne on kaikki mukana. Keskisaalis jaksoittain ahmatti- ja sepekatiskoilla. Eli jaksolla 1 oli vähän pienemmät saaliit, ahmattikalasti 80 grammaa ja sepe 60 grammaa. Ne kuulostaa hirveän pieniltä, ne on hirveän pieniä numeroita, mutta tosiaan tämä oli kesäkuun puolivälissä. Sitten jakso 2, ahmattikalasti 170 grammaa keskimäärin ja sepe 80 ja niin edelleen. Jakso 3 ja jakso 4. Mutta kannattaa panna merkille, että se saalis ei suinkaan romahtanut syksyä kohti. Se pysyi suunnilleen keskimäärin samana. Eli mä oon katsonut sitten vielä erikseen 10 parhaan katiskan saaliin. Ne on siis 4, 5, 6-kertaisia, kun nämä keskimääräiset. Ei niiden 10 parhaan saalis juurikaan pudonnut sen meidän noiden 4 jakson aikana. Eli semmoinen ajatus, että katiska ei pyydä syksyllä, niin ei se ainakaan täällä näyttänyt. Se pysyi saman verran. Tuo jakso 2, se oli siis se heinäkuun jakso, niin se oli nyt kuitenkin paras. Mutta esimerkiksi syyskuu oli parempi, eikö lokakuu oli parempi kuin elokuu vähän. Mutta tässä on niinku semmoinen niinku eka tulos, että millään tavalla ei voisi näiden tutkimusten perusteella sanoa, että se keskimääräinen saalis putoaisi syksyä kohti. Mutta siis katiskojen välillä oli valtavia eroja paikkojen ja syvyyksien. Ja ne erot ei ollut mitään vakioita, vaan seuraavana päivänä jostain tuli hyvin, seuraavana päivänä tuli huonosti. Mitään semmoista ei huomata, että olisi joku paras paikka aina. No meillä oli jaksot vaihteli 1–3 vuorokautta. Eikö jaksot oli 1,5 viikkoa, viikosta 1,5 ja koentaväliin vaihteli 1–3 vuorokautta. Onko tämä nyt, että 100 grammaa per katiska per 1,5 viikkoa? Per koenta. Per koenta. Per koenta, joo. Todella pienet, siis kukaan ammattikalasta ei näillä eläisi. Ei siis mitään jakoa, se on ihan selvä. Mutta nyt pitää huomata, tämä on selvitys. Me pantiin eri syvyyksille. 1–3 vuorokautta vaihteli. Mutta nyt kannattaa huomata, mehän selvitettiin, missä kalaa on ja miten ja millä syvyyksillä. Että ammattikalastajan pitäisi siellä, missä on parhaasti, ja seuraisi tietysti koko ajan, missä ne parhaat saaliit on. Mutta mehän ei tehty sitä, vaan me koko ajan testattiin eri paikoista, eri syvyyksistä. Ja sitten meillähän tuli syötti mukaan jaksolla 2 ja jaksolla 3. Jaksolla 3 meillä oli ahmatin oma syötti. Ja sillä tuli sitten aika isojakin saaliita välillä. Jaksolla 2 meillä oli se koirapappana plus se, mikä oli se, mikä saatiin sulta. Siirappi, joo. Ja 3. meillä oli piatun fasaani, eikö? Joo. Niin, fasanirehu, joo.
Mutta ekalla meillä ei ollut mitään syöttiä. Onko se sitten syy vai meillä oli vähän matalassa kiinni koko ajan. Joo. Tämä yksi kommentti, että sen takia on tätä haketta ja laitettu pyörimään silloin, kun ahmonen kutuaikaa, vaikka tämä on huono ahvenvesi tuolla alueella, niin katsoin, niitä olisi kukaan mitään punninnut, katso tuon Märkäsalmesta. Että sen takia tämä on otettu tämmöisiä aikoja, että se saalis saataisiin vain selvyyttä. Joo. Niin joo. Että se olisi toukokuulla silloin alettu, kun ahven kuteen, niin eihän se kato, eihän sitä pistää sitä työvoimaa löytänyt, joka olisi mitään. Joo, ei. Mä oletan, että ne olisi ollut niin 50-kertaisia kutuaikana tai 100-kertaisia. Joo. No seuraava. No sitten jos mennään ihan niihin jaksoihin. Mä yritän olla nyt kyllästyttämästä teistä liialla, että kaikki saa tämän kopion, jos haluaa. Niin tuossa on nyt niin ahvenen keskisaalis koennoittain. Eli siinä on joka katiskalla on 4 koentaa oli jaksolla 1. Et jos te katsotte ahvenen, eka koenta on toi korkein palkki, sitten toinen ja kolmas. Niin tämä tuli aina ja tämä toistuu aina. Kun se katiska oli samassa paikassa, sen saalis aina putosi, keskisaalis. Joka koennassa huononi. Eli samassa paikassa niin tuossa järvessä ei pitkää katiskaa kannata pitää. Se tuli niin kuin ihan varmana, se tulee näissä kaikissa. Sitten aika me kutsutaan sitä kivikankaan katiskaa rättilokaksi, vaikka sitä voisi kutsua havaslokaksikin. Niin se kalasti paremmin kuin toi lokka. Mutta sitten pitää muistaa, että lokassa on aika iso se silmä, mutta siinä on vähän muutakin. Mutta sepe katiska, tämä on ainoan kerran, kun sepe kalasti paremmin, oli tämän jakson 1 ensimmäisessä koennassa. Se pikkusen paremmin kalasti kuin ahmatti. Ainoa kerta. Muuten meillä oli ahmatti aina paras tulos. Mutta onko tämä ymmärrettävä tällä tavalla tämä asian esittäminen? Tämä on pieni kommentti. Joo. Muista aina, että sepessä oli paljon tätä pikkukalaluukkuja, joka poisti vähän kalaa. Joo. Sekin pitää mainita, että se ei ihan ollut, ammatissa ei ollut pikkukalaluukkuja. No siinä on pieni luukku, mutta sepessä on välillä 3 ja isoja. Se vaihe, Joo. Se pikkusen, niin kuin sanotaan aloituksessa, nämä on erittäin vaikeita testejä, kun nämä pitäisi olla kaikki justiin samanlaisia, mutta kyllä tämä hyvän suunnan. Se antaa suunnan, ja pitää tosiaan, toi on tärkeä pointti, että sepekatiskasta ui kalaa, ja mä tulen näyttää nämä videot vielä, se vahvistaa sen, että ne tosiaan uisia tulos aika paljon, mutta kyllä yllättävän paljon sitä pikkukalaa, niin se oli kuitenkin saalissakin, eli ei ne kaikki ui, sekin vielä sotkee lisää. Mutta tämä on niin sellainen suuntaan antava juttu tästä jaksosta 1, sitten jakso 2. No aika sama, mutta isompi tämä haitari vielä. Että ahmatin ekas koennas. Tässä oli nyt sitten syötti mukana tässä jaksossa jo. Ja koenta välillä 1. Ensin oli 1 vuorokauden, sitten oli 1, 2 ja 1 vuorokauden. Että 5 koentaa, aika tiuhasti oli silloin. Joo, toi syötti saattoi, se nousi keskisaalis nousi 740 grammaa ahvenelle. Joo. Mutta tässä se ahmatti, mutta näettekö te taas, miten se joka koennassa, sinne pantiin se syötti silloin aluksi, sitä ei otettu pois. Se oli koko tämän 5-6 päivää, se sama syötti. Mut pyynti keskisaalis joka koennassa niin kuin putos. Et se on semmoinen, näyttää olevan niin kuin aika selvä juttu. No sitten 3. jakso. Tässä oli 2 erilaista erää, mutta tämä on se ykköserä. Ja tässä oli vuorokauden välein koetti. Ja tuossa ahmatti taas. Näettekö te, miten se putoaa? Se ei nyt ihan puolitu, mutta kaikilla, paitsi tuolla lokalla, mutta lokkakalla sillä satunnaisesti vaan kalaa. Et siitä varmaan meni myös ulos ne pienet. Mutta kuitenkin, jos tärkein ainoastaan meillä on nyt tuosta ahmatista ja sepestä, ja niitä kannattaa niin vähän katsoa. Mutta aika lailla samat. On aika lailla tasoissa, sepe ja ahmatti. Jos ajatellaan vielä sitä, että sepessä on ne valintaluukut, josta menee ulos pientä enemmän. Seuraava. Nyt tämä on tämä viimeinen jakso. Mä jätin nyt, en jättänytkään, mutta tässä oli 3 vuorokautta, 3 vuorokautta ja 1 vuorokautta koentaväli.
Ja tässä oli 3 koentaa. No, jälleen ahmatti 350 grammaa keskipainoa. Ja muistakaa, että tässä on kaikki myös nolla. Se negatiivisessa ei ollut mitään, ne on mukana näissä keskiarvoissa. Niitä on aina paljon. Niitä on semmoinen 1/3 vähintään, että ei tule mitään. Muissa katiskoissa siis vielä enemmän. Mutta jälleen aika saalis putos ja meillä oli syötti. Meillä oli se Pirkan syötti. Mutta sama trendi. Joo, mennään eteenpäin. No nyt tämä syötin vaikutus. Tosiaan ekalla kerralla meillä oli jaksolla 2, meillä oli tämä koiran papanat ja sitten tämä siirappi, tämmöinen ruskea. Sitten 3. jaksolla meillä oli Ahmatin Jame-yrityksen ahmattisyötti. Onko se nyt särjelle niin kuin erityisen hyvä? Joo. No joo, sä tulet huomaa. Sitten jakso, mulla ei nyt ollut yhtään kuvaa, mä otin netistä, vaan musta toi oli vähän sen näköinen. Onko se jotain viljapohjainen lintu? Joo. Mutta onko se sunkin, se on kasvisviljapohjainen? Joo, ettei ole suuri ero. No joo, mutta nämä oli ne syötit. Seuraava. Nyt mä otin vain yhden esimerkin. Jakso 3, missä meillä oli Ahmatin syötti. Nyt vasemmalla on syötti ja oikealla ei syötti. Meillä oli aina meillähän puolet katiskoista oli aina syötitetty ja puolet ei ollut syötti. Ja ne oli niin kuin ihan satunnaisessa järjestyksessä siellä. Että ei pantu yhteen paikkaan syötitettyä ja yhteen ei syötitettyä. Vaan ne sotkettiin niin kuin ihan satunnaisesti. Mä sanoin Pirkalle, että ei saa yhtään miettiä järjestystä. Että heitetään vaan. Ja meillä on kaikilta jaksoilta suunnilleen samanlaista, mutta näytän nyt vaan tämän. Siinä syntyi 2 asiaa. Niin kuin, että saalit, näette, toi on 200 grammaa keskipaino, kun tuolla se on niin 150-100, että ne oli jo alemmalla tasolla. Mutta se, mikä tässä on nyt se kaikkein tärkein huomata, kun oli syötti, se piti sitä saalistasoa. Jos katsotaan tätä Ahmatin ekaa syötti, niin se pysyi 3 päivää, se saalistaso samana, kun meillä aikaisemmin romahti. Et kun me katsotaan ne näin, niin sitten kun ne aikaisemmin oli yhdistetty, siellä oli syötti ja syötittämättömät niissä muissa, mitä mä näytin tätä ennen. Mutta sitten kun ne erotellaan tällä tavalla, niin rupeaa näkyy eroja, että ikään kuin se syötti ylläpitäisi sitä saalistehoa ehkä 2-3 päivää. Ja syötittömänä se romahti niin tavallaan, tuosta jos katsotte tätä oikean puolesta niin Ahmatista, se meni ihan niin kuin noissa aikaisemmissa. Mutta tämä voi olla, että se syötti ylläpitää pitempää pyyntitehoa, ehkä 2, jopa 3 vuorokautta. Et se on yksi sellainen tulos, mistä ehkä voitaisiin vähän jutellakin, onko se merkityksellinen. Sitten seuraava. No sitten oli Lokalla, oli myös syöttitesti Lokkakatiskalla. Nämä oli 3 vuorokautta tuossa 3. jaksolla. Syötitetyillä keskisaalissa oli 160 grammaa, ei syötitetyillä joku 35 grammaa. Aika iso ero. Ja näitä oli siis 25 ja 25. Joo. Puolet syötitetty ja puolet. Kyllä se selvästi niin kuin ahveneen vaikuttaa syötti. Sitä ei voi mitenkään kiistää. Jeps, seuraava. No mä en vitti näitä nyt kauhean tarkkaan, mutta tässä on joka jakson pituussaalis yhdistetty. Kaikki syötityt ja syötittämättömät, kaikki koenat joka jaksolta katiskoittain. Niin kyllä tästä näkee, että noin 2 isoa, siinä on Ahmatti ja Sepe. Se on kaikissa, tietysti niitä oli enemmän kaloja. Mutta kyllä se siltä näyttää, että Sepe-katiskassa oli vielä enemmän pientä suhteessa kuin Ahmatissa, mikä on yllättävää, vaikka siinä on ne pakoaukot. Et kyllä niistä pakoaukoista paljon menee ulos, mutta ei kaikki. Mutta tämä kanssa kuvaa, nyt tämä kuvaa aika hyvin tuon järven ahvenen populaatio, että siellä on paljon pientä. Onko siellä niin paljon pientä, että jopa se niinku aiheuttaa jonkunnäköistä kääpiöitymistä, mä en tiedä, mutta sitä on tosi paljon, tuommoista alle 15 senttiä, 10 senttistä. Suurin osa niistä on mennyt läpi. No nyt jos tämä analyysi tehtäisikin nämä pituusjakamat niin, että pantaisiin 15 sentistä poikki, eikä ollenkaan katsottaisiin niitä pieniä, niin nämä saalit tasoittuisi kyllä aika paljon. Että nehän ei ole sitten enää noissa isosaavenissä niin isot ne erot. Et se on se, mikä meidän pitää seuraavaksi tehdä.
Et kun me ollaan nyt otettu näihin keskipainoihin myös pienet mukaan. Tosin yksi iso ahven on vastaan 100 pientä, että se on. Mutta kuitenkin tämä on se, että olisi ollut kiva, jos järvessä olisi enemmän isoa ahventa. Mutta tämä oli se nyt, mikä meillä oli. Seuraava. No sitten me yritettiin sitä pyyntisyvyyttä. No jaksolla 1, kun meillä oli ne matalassa, meillä oli keskisyvyys 1,5–2,5 metriä ja meillä oli maksimi 3 metrin narut, pojunarut. Niin mä en ole sitä esittänyt ollenkaan, mutta jaksolla 2, niin jos katsotte keskisaalitta, niin tuolla 5–6 metrin, siis toi hitsi, kun mä en ole kirjoittanut näihin, mutta tässä on tämä syvyys, kulkee täällä alhaalla ja tuolla kulkee se keskipaino. Niin näette, että jaksolla 2, joka oli heinäkuusi, syvemmältä tuli paremmin kuin ihan matalasta. Jaksolla 3, niin ei oikein, tuossa 2–3 metriä, siinä on aika vähän katiskoja, että sen olisi hyvin jättänyt pois, niin se näyttäisi, että se syvyydelle ei ollut hirveän isoa merkitystä elokuussa. Sitten taas lokakuussa niin me saatiin syvemmältä paremmat saaliit, keskisaaliit. Tämä ei ole semmoinen, mä en uskaltaisi tästä mitään johtopäätöksiä tehdä. Tähän vielä kommenttina, että tämä on niin kuin syvä järvi tämä. Joo. Että tavallaan niin kuin tässä niin Ähtärinjärvekin, niin nehän on matalia siihen monet muut. Niin. Lappajärvikin on matala verrattuna tähän, että tämä on niitä, siellä on syvemmät kohdat. Tämä on tavallaan syvä järvi, että se tietysti tuo ahve voi olla pikkusen eri lailla käyttäytyä kuin noissa matalissa järvissä. Karhujärvi vielä. Niin. Niiltä alueilta, mistä pyydettiin. Joo. Ja ruskea veti. Niin, se on täällä kaikissa se. Joo. Mutta kuitenkin niin mä en uskalla näistä vielä sanoa mitään. Ne pitäisi paremmin katsoa. Ja pitäisi sitten katsoa keskisaalis per vuorokausi eikä koenta, vaan kuinka monta pyyntivuorokautta oli. Mutta kuitenkin tämmöinen on tässä vaiheessa tämä syvyys. Tämä vaatisi kyllä lisätöitä. Seuraava. No sitten tuo sivusaalis. Mehän saatiin haukea, lahnaa, särkeä, rapuja, pasureita ja muita. Ja joitakin kalanimiä mä en kehtaisi sanoa, kun niillä oli niin oudot nimet, paikalliset. Ja jos tuolla on vaikka lapsia katsomossa. Mutta tämän tyyppistä sivusaalista tuli. Seuraava. Tässä on nyt se sivusaalis jaksoittain ilman haukea. En ole pannut katiskoittain, mutta voin sanoa, että ahmatilla tuli niin kuin eniten haukea. Rapua. Ja toi hauki, se oli ekalla jaksolla tietysti suurin, mutta sitä tuli kaikilla jaksoilla. Ja sen voi sanoa, että kun hauki on siellä katiskassa, niin sit siellä ei kyllä niin kuin ahvenet enää kyllä sinne ui. Ne on siellä hauen mahassa pääsääntöisesti. Ja särkiä ne söi myös siellä katiskassa. Lahna oli kakkosjaksolla aika paljon. Myös aika isokin lahnaa oli. Mutta lahna putosi sitten kokonaan pois. Joo, made tuli tuossa jaksolla 4 ja rapu tuli koko ajan enemmän. No, Pirkka sanoi, että tuolla hauen sivusaalilla on jopa merkitystä. Että se on niin kuin ihan rahanarvoista tavaraa ja ahmatti aika hyvä haukipyydys. Seuraava. Sitten tässä on se särkikalan saalis ilman lahnaa. No, sillä jaksolla 3, jolloin meillä oli ahmatti syötti. Se varmaan oli sitten, että se maistuu särjelle. Mä oon itse miettinyt, kun siellä katiskassa on särkiä, niin se ei välttämättä ole huono asia ahvenen pyynnissä. Mutta jos niitä on liikaa, sitten se voi olla. Mutta kyllähän ne isot ahvenet, eiköhän ne aluksi mene niin kuin pienten ahventen perässä ja särkien perässä syömään niitä, niin kuin hauet. Mutta en nyt lähde semmoisiin. Mutta tämä oli se meidän särki, se tuli jaksolla 3, jolloin oli ahmatti syötti. Et me ei sitten jaksolla 4, kun meillä oli fasaani syötti, niin se ei ollutkaan ihan niin särkeä kiinnostava. Tai sitten särjet oli muualla. No, mehän ei voida sitä tietää. Seuraava. Tässä nyt näkyy se sama, se särkikala jaksolla 3, niin se syötin vaikutus putosi. Tuosta voi vaan katsoa sen, kun oli syötti. Se piti vähän kauemmin sitä, mutta se ylläpiti jonkunnäköistä saalista, mutta sekin sitten sieltä
sen syötin teho laskee. Kolmannessa koennassa jo selkeästi, että semmoista, mutta se lisäsi kyllä rajusti särkisaalista, että haluuko joku sitten särkeä vai en osaa sanoa. Mutta tuskin haluaa, jos on ahvenen pyynnissä. Sitten seuraava. Tässä tullaan nyt, mulla on 2 kalvoa näistä johtopäätöksistä, mitä nyt on tässä vaiheessa tehty. Että kaikilla jaksoilla ja kaikilla katiskamalleilla niin se keskisaalis putosi, kun pyyntipäivien määrä kasvoi. Onko se niin, että se katiskat ne pyytää sitten paikallista ahvenet pois? Vai onko vaan nämä olosuhteet muuttunut? Mutta tämä oli systemaattinen kaikilla 4 jaksolla, että se vähän viittasi, että ne on siitä otettu pois. Sitten toinen oli, että syötin käyttö pidensi tehokkaiden pyyntipäivien määrä. Se katiska kalastaa pitempään tehokkaasti. Sitten 3. johtopäätös, mikä tehtiin, on, että katiskat on siirrettävä mahdollisimman usein. Varsinkin jos ahvenkanta on heikko, että sitä ei kannata pitää siinä sitä 3 päivää pitempään. Se on tiedettävä, missä kalat on, minne ne menee. Nehän on liikkeessä. Olisiko se liveluotain avuksi? Mutta joka tapauksessa, niin kuin Jari on sanonut, semmoinen ammattilainen, hän on koko ajan vesillä, niin sehän tietää sen kalan liikkeen ja rytmin, osaa niin kuin mennä. Mutta meillä, kun poikkesi aina kuukaudeksi, niin eihän me pystytty seuraamaan sitä. Sitten se tuli tässä nyt kanssa ihan selkeästi, se katiskojen käsiteltävyys, siirreltävyys on yhtä tärkeää kuin se pyytävyys. Et siinä on niin paljon työtä kuitenkin siinä katiskassa. Ja paino. Tuossa sitten kun mennään veden alle, niin veden allekin kun katsotaan, niin katiskan niin valoisuus ja kaikki se, miten paksusta langasta se on tehty ja väreistä, nekin tulee mukaan. Sitten tämä likaantuminen, että siinäkin oli eroja, että jotkut keräsivät likaa enemmän kuin toiset. Mutta sitten toinen, me voidaan näihin palata sitten vielä, kun keskustellaan. Seuraava. No, semmoinen johtopäätös kasvoitiin tehtävä, että huonossa Ahvenjärvessä, missä on heikko kanta, niin katiskapyynti ei saa kannattavaksi. Ei millään. Siitä ei tule kannattavaa. Et pitää olla hyvä ahvenkanta. Et sitä ei saa muutettua millään tempulla, vaikka me mitä tehtäisiin. Niin, et silloin pitäisi ehkä mennä semmoiseen vuoroviljelyyn, että menisi aina sinne, missä on hyvä kanta ja sitten siirtää kaluston, että menisi vuosittain. Mutta ei yritä samassa järvessä toivottomasti, että jos on mahdollista mennä eri vesistöihin, se voisi olla yksi. Siis katiskalla voi hyvinkin saada keskipaino 5 kiloa per koenta. Voisi olla ihan hyvä. Se voisi olla jo semmoinen kannattava kalastajalle, jos sä saat 5 kiloa hyvä kokoista ahventa per koenta. Mutta ei 50 grammaa ei riitä. Ja sitten toinen johtopäätös tästä oli sitten, että kyllä se syksyllä menee katiska, ei siinä mitään ongelmia ollut. Et meillähän saaliit pysyy samana kaikilla jaksoilla. Että semmoista ei kyllä havaittu, että syksyä kohti se pyytävyys huononisi. Sitten sivusaalilla on merkitystä ja näillä katiskoilla on aika iso ero, miten ne pyytää haukea ja muuta madetta. No sitten mä en tässä vedä sen enempää, kun me tullaan katsomaan nyt niitä ihan sitten. Mutta mä voin sanoa sen, että yksi iso havainto, joka toistuu koko ajan, mä nähtiin niissä kuvauksissa ahvenparvi tulee katiskan luokse ja jatkaa matkaa. Joskus pysähtyy hetkeksi. Ja siinä tuli sitten se, jos sulla on nielut molemmilla puolilla, kun ne tulee aina virtauksen kannalta tietyllä tavalla, se voi tuoda etu, että on nielut 2 puolella. Se voi olla semmoinen yksi etu tuossa sepekatiskassa. Et jos haluttaisiin katiskoja kehittää, kannattaisi miettiä sitä nieluja, että olisiko sittenkin parempi, että on 2 nielua päissä tai sivuilla ja 1 pesä, kuin että on tämä etu- ja takapesä. Et se on semmoinen, mikä mulla on tässä herännyt, että se perusrakenne. Mutta se katiska tulee helposti semmoiseksi pitkulaiseksi ja se oli kyllä, mä voisin näyttää videon, kun Pirkka tyhjentää ja kiroaa. En nyt näy. Lähtee kalastamaan, kun tuon sessi pois. Joo. Täällä kun on kuitenkin naisia läsnä, niin jätetään se. Mutta se on sitten tallessa.
jossakin sisäpiirisaunassa voidaan näyttää. Joo. Mutta kuitenkin, kun on katiskan valmistaja täällä yksi, niin tästä voitaisiin kyllä jutella vielä. Ja sitten oikeasti, ihan oikeasti pitää miettiä, että siis kutuaikana ne menee sinne kutemaan ja ripustaa mätinauhoja ja muita, nehän tykkää katiskosta. Mutta mikä ahvenella on syy mennä katiskaan sen jälkeen? Mikä se syy on? Sillä pitää olla joku syy. Ja nyt syötti on yksi syy, että menee ruokailemaan. Mutta mä oon miettinyt, että voisiko ehkä kehittää jotain enemmänkin. Ja ei voitaisiin jutella siitäkin sitten pikkusen lisää. Seuraava. Tässä on joitakin jatkoaskelia nyt tuotu esille, että siitä pyytävyyteen vaikuttavien tekijöiden parempi ymmärtäminen ja vielä se voisi olla yksi, se nielurakenteet. Sitten me haluttaisiin ottaa nyt tämä kuha ja kuharysä homma mukaan ensi vuonna, jos se on vaan mahdollista. Ja syöttivertailu, syöttiasia kiinnostaa ainakin minua tutkijana. Sitä voisi tehdä vähän, sen voisi tehdä yhdellä katiskalla eri syöteillä, jolloin saisi vertailukelpoisempaa tulosta. Sitten on kaikki nämä, mitkä tuossa jäi vähän, niin kuin, että pyyntisyvyys, pyyntipaikan vaihto. Sitten mikä asia tämä saaliin lajittelu on, se on meillä tässä kalabisneksessä, niin lajiteltu saalis on ihan välttämätön, varsinkin viennissä. Sen kehittäminen. No sitten tämä sumputtaminen. Onko se realista sumputtaa? Olisiko se mahdollisuuden kerätä isompi kalaerä elävänä? Suomessa aika vähän sumputetaan. No sitten tuossa seuraava, mulla on vielä 2 slaidia, tulee tuo pakastuskontti ja kalan viennin edellytykset. Mennään siihen seuraavaan. Ai niin, tässä oli tämä koenta. Sehän on niin kuin selvää, että kohenta vie aikaa. Jokainen kohenta on kustannus. Mutta toisaalta ei kannata mennä liian, kannattaa niin löytää se optimi, että on suurin saalis, riittävän suuri saalis, kannattaa mennä. Missään nimessä päivittäminen koenta ei ole mielekäs, mutta viikon kestävä voi olla jo liian pitkä ja ne kalathan alkaa hangata itseään. Se näkyy noissa meidän venäläisissä videoissa, nehän koko ajan tökkii itseään sinne, että ne on aika punakuonoisia, valkokuonoisia aika nopeasti ja iho. Mutta se löytäisi se eri olosuhteisiin se optimaalinen koentaväli. Ne voi olla, että ammattikalastajalla se tulee automaattisesti, kun se tekee sitä hommaa. Mutta kun me katsottiin näitä meidän tuloksia, niin jossain se on varmaan siinä 3 vuorokauden kohdalla, jos käytetään syöttiä. Se laskee sen jälkeen tämmöisessä vedessä se saalis niin paljon, että silloin olisi ehkä se oikea hetki kokea se. Mutta meillä ei ollut viikon koentaväliä ollenkaan, ei olisi ollut mahdollista. Mutta tämä on semmoinen asia, mikä jäi tässä osittain epäselväksi. Mutta jonkun verran tuntuu, että yli 3 vuorokauden koentaväli on ehkä turhan pitkä sitten, jos se saalis laskee sen takia. Mutta onhan esitetty sitäkin ajatusta, että ne pienet ahvenet houkuttelee isoja sinne koko ajan, että se uusiutuisi siellä, mutta mä en nyt tiedä. Meillä se ei tapahtunut tässä tutkimuksessa. Sitten seuraava. Nyt mentiin tähän bisnespuoleen. Niin, onhan teille kaikille selvää, että meidän yritys haluaisi ostaa kalaa ja viedä. Hyvä, että saa. Joo. Ja nyt on tärkeää ahvenessa, se on kokonainen ja sitä ei saa verestä. Katsokaa, kokonainen, ei verestä. Joo, se voi tuntua niin oudolta, mutta se on nyt näin. Ja sitten nuo painoluokat 50-80, 80-150, 150, ne pitää olla näihin lajiteltu. Joo. Ja sitten kuhassa ja hauessa, niin alle kiloiset, alle 2 kiloiset ja näin. Se pitää olla lajitettu ja ei verestetty. Ja sitten särkipakasteena pystyy sitä ostamaan ja lajiteltuna tuommoisia kokoluokkia. Ottakaa tästä kuvaa, jos haluat. Mutta tämä on se, millä me saataisiin sitä kaupattua. Mut me voidaan jakaa tämä PowerPointti kaikille, jos haluatte. Ilman muuta kaikki on vielä tähän, jos panisi listan Joo, sähköpostiin, niin me pistään tulemaan. Joo. Joo. Tämä on nyt se, mikä pitäisi
Joo. Mutta tämä on tietysti, se on, ostajat haluaa ei verestetty. Siihen ei kalaa saa koskea. Se on kalaa oltava kokonainen. Ei siihen saa tökkiä eikä... Siellähän ne ei verestä. Niin, ja nehän tekee potkutuksia. Niin, ei ne ollut mitään kolkannutkaan, kun ne oli eläviä laavilla, mutta... Joo, mutta se... No, meille riittää se, että ostaja ei osta, jos on verestetty. Se on aika hyvä syy. Seuraava sitten. Joo. Nyt mennään jo mainos. Tämä on jo mainos. Tästä enempää. Joo. Me ollaan nyt sitten ISG:ssä kehitetty tämmöinen suomalainen tavaramerkki vientiä varten. Me kutsutaan siinä Finnish Fishery, eli Suomen kalastus. Ja jos joku on kiinnostunut, siitä voi mennä meidän nettisivuille. Meillä on jo muutama kalastaja ja kalanjalostaja liittynyt. Me on vasta nyt pantu tämä pystyyn. Meillä on tuommoinen niin logo, tuolla näkyy toi, jos näkyy. No näkyyhän se nyt, jos on tarkka. Vähän tuommoinen hölmön näköinen juttu. Mutta me otetaan kyllä kalastajia mielellään mukaan, kalakauppia tähän, jalostajia. Ja meillä on siis vienti, on se meidän pointti. Ja me aiotaan nyt pikkusen informoida tästä, kun tämä on aika uusi juttu. Mutta mehän tarvitaan niin tietyn kokoiset erät, että me emme kahta kalaa ruveta ostamaan. Joo. Seuraava ja viimeinen. Ei, itse vielä tulee. No, me ollaan sitten kehitetty tämmöinen kontti, kalan käsittely- ja pakastuskontti. Se tulee nyt sitten ensi vuonna. Meillä on siitä 3 eri versiota. Tulee tämmöinen, missä on vain pakkasvarasto. Sitten on semmoinen, missä voi tai on pakastustunneli ja pakkasvarasto. Sitten on semmoinen, missä on niin ihan tuotantotila, voi tehdä kalalle, jos tarvii tehdä jotain. Se on tämmöinen kontti, itsenäinen kontti. Ja se on tulossa meiltä ensi vuonna, mutta me ei nyt tästä sen enempää kannata täällä puhua. Se on semmoinen, mikä tulee. Ja älkää kysykö hintaa. Sillä on joku hinta. Me tehdään se kiinalaisen yhteistyökumppanin kanssa. Joo, niin että saadaan se hinta järkeväksi. Pakko sanoa. Joo. Ja sitten viimeinen, nyt viimeinen, herra Jumala, mä oon puhunut kauan. Tämä on niinku semmoinen mun ajatus tästä, että kun mä näen koko ajan, että kalastusta arvioidaan saaliin arvolla. Se on aivan käsittämätön, että meidän kalastuksen yhteiskunnallista arvoa arvotetaan saaliin arvolla, se minkä kalastaja saa. Mä olin just pari viikkoa sitten yhdessä kokouksessa etänä Skotlantiin, kun ne sanoivat, että yksi kalastaja Skotlannin rannikkokalastuksessa työllistää rannalla 12-14 ihmistä erinäköisillä sektoreilla. Ja että saaliin arvo, se on niin köhelö tapa arvioida kalastuksen merkitystä. Se kalastushan tuo ansiota siis veneen rakentajille, pyydysvalmistajille, jalostajille, kaupalle, laitevalmistajille, paikallisille ravintoloille, turismille, kalaliidereille, tutkijoille, virkamiehille, järjestöille, neuvoille. Mä voisin jatkaa 200 sanaa, mä keksisin tuohon, mutta kun mä ajattelin, että ei. Ja kaikilla niillä, kaikki ne on riippuvaisia, että siellä yksi ukko kalastaa vedellä. Niin meidän pitäisi käsittää, että mikä se on todellinen, ja sitten se ylläpitää myös kyläyhteisöön tämmöistä, miksi sitä sanotaan, sosiaalista rakennetta, ja se on myös naisille työtä. Et meidän pitäisi ihan kokonaan niin alkaa kertoa, eihän ihmiset ehkä tajua sitä systeemiä, miten se heijastuu niin monelle sektorille. Siellä se työllistää niin osittain ihmisiä, mutta kun niitä on niin paljon, ja siitä lopulta tulee, että voi olla, että yksi kalastaja työllistää 5 tai 10 ihmistä, ja jos sitä kalastajaa ei olisi, niin ei saisi sitä työtä. Et ne ei tee tietenkään sille kalastajalle, kun pienempi muru, mutta yhteensä. Et kalastuksen, ja sitten kalastuksella on tämä ruokaturva tietysti. Ja kalastuksella on valtava iso merkitys myös tutkimukselle. Siis kalastajiltahan tutkijat saa tietonsa pitkälti, hyvin niin suuren osan. Ja mun mielestä meidän pitäisi pystyä kommunikoimaan, mikä on niin kalastuksen todellinen yhteiskunnallinen merkitys, se kalastuksen profiili. Koska se on niin huikeasti isompi kuin se saaliin arvo. Se on 10-kertainen tai 100-kertainen jotakin. Että se pitäisi
Mä en tiedä, että kalaliirit on saattanut tätä asiaa käsitellä joskus, mutta että mä ajattelin, että siitä voisi tehdä semmoisen, niin sitä voisi tehdä jonkunlaisen niin tietoisku, johon pantaisiin fakta, että se olisi faktapohjainen ja että se ei tulisi kalastussektorilta, vaan se tulisi joltain tällaiselta ulkopuoliselta toimijalta. Mutta että tämä oli mun viimeinen, tämä ei nyt liittynyt tähän ahveaiheeseen, mutta tämä oli semmoinen niin loppupuheenvuoro, että nyt voitaisiin mennä niin videoihin, mutta haluttaisiin pienen tauko. Kahvitauko. Ottakaa hei pullaa ja kahvia. Ne menee niin järjestyksessä. Okei. Tehtiin sulle helpoksi. Nyt voisi jopa sammuttaa tuon valon tuolta. Nyt mennään sitten niin kuin Hollywoodiin. Saatko sen isonnettua? Se on se sama. Nyt mä näytän teille semmoisen valikoidun otoksen niitä vedenalaisia videoita, joita on tehty monessa eri paikassa. Mutta mä voin sanoa, että ahven on ahven kuvas missä vaan. Ihan samalla tavalla se käyttäytyy. Ja siis sitä materiaalia on 300 tuntia. Ja mun vaimo sanoikin, että jos se ikinä näkee ne kamerat vielä meillä, niin on avioero, koska siinä meni siis 600 tuntia niiden katsomukseen. Ja mä oon valikoinut nyt tähän, mä oon ottanut sieltä sellaisia lyhyitä pätkiä, missä mun mielestä on jotain. Ja tässä on nyt pieni osa niistä lyhyistä pätkistä, mitä mä oon valinnut. Ja tää on nyt vaan teille niin tämmöiseksi niin tuossa on nyt se Pekka-tiska. Te näette, tuossa on tuo valikointi-ikkuna. Tästä tulee se nielu, toinen nielu on siellä vastakkaisella puolella. Nyt katsokaa tuonne taustalle. Sieltä tulee ahvenparvi. Näettekö te? Tollainen tulee. Yksikään ei mennyt sisään siitä nielusta, joka oli sillä puolella. Sitten näitä seuraava. Mä oon tehnyt nämä näin lyhyeksi, että ette nukaa. Tässä on se Pekka-tiska. Tässä on se nielusta. Siellä on ulkopuolella menee kalaa. Niillä olisi nyt tuossa oikealla nielu. Osa jää vähän katsomaan. Ihanko toi yksi, se ei näy, mutta ihanko toi yksi olisi uinut sisään. Mutta suurin osa painaa ohi. Tämä toistuu hirveän usein. Ne tulee ja menee. Niin kuin mä sanoin, niillä pitäisi olla joku syy mennä sinne ja se ei vissiin aina ole. Sitten seuraava kolmonen. Tämä meni vaikeaksi sulle, mutta onneksi joo, ei niitä pysty panemaan, ne on niin valtavan isoja tiedostoja. Mutta jos menee tiukasti, no nyt on vähän, näettekö että tuolta tulee ahvenparvi oikealta, näkyykö se? Ei tule yksikään sisään säleiköstä. Yksikään ahven ei ole tullut tuosta valintasäleiköstä sisään. Mutta ulos menee paljon, mä näytän myöhemmin. Mutta tämä kalat tulee nyt sieltä nielusta. Nyt siitä ahvenparvesta muutama tuli siltä nielusta, joka oli sillä puolella sisään. Näytäs uudelleen tämä. Että näähän ahvenet selvästi pysähtyi tuohon. Kun ne tulee tuohon, ne ihan jää sitä katsomaan ja nyt alkaa tulla sisään. Ne tulee siitä niin kuin näin. Ja se on jännä, että välillä ne pysähtyy ja ne ihan kiinnostuu. Joo, sieltä alkaa tulla. Mutta tämmöisiä jaksoja mulla on monta sataa. Seuraava. Eikö se oli se yksi? Ne ei olekaan näköjään. No joo, voidaan katsoa tämäkin. No, sama se on. Tässä on samantyyppinen, tulee vielä isompi parvi. Se näyttää tietokoneruudulta paljon paremmalta kuin tästä isolta. Nyt siellä on jo kalaa tullut sisälle. Tämä on sen saman pyynnön myöhempi jakso. Nyt siellä alkaa olla ahvenia sisällä. Ja sitten tässä se Pekka-tiskassa on tietysti se, että se on vaikea nähdä täältä, meneekö ulos yhtä paljon kuin tulee sisälle. Mutta mä luulen, että tästä voi mennä enemmän ulos kuin muista katiskoista. Että se on se, tuossa tulee nyt sisään, ne voi kääntyä sinne vasempaan tai oikealle. Toi kääntyy oikealle, eli se tulee nyt tälle puolelle. Mutta tästä nielusta ei tule juuri mitään.
sisään. Ne tulee sitten vastakkaisesta nielusta. Tämän tyyppisiä. Ja tästä voi katsoa, kun ne tulee katiskaan, ne on aluksi tuossa aika niin kuin, ne kahtelee vähän niin kuin sinne tänne, ennen kuin ne alkaa sitä tökkimistä. Okei, otetaan seuraava. Mä sanon sulle aina, mikä numero se on. Se on se. Joo. Meitä jää yksi välistä. Joo, me voidaan katsoa se. Mikä pitää painaa silloin? Joo. No nyt tulee sisään. Näettekö, nyt tulee sisään nielusta, tuosta vastapuolen nielusta kalaa. Tuolta alkaa tulla sitten. Joo. Ota se yksi, missä on 2 P:tä. Katsotaan, mitä siinä oli. Näkeekö myös nuo katsojat tuolla? Aha. Varmaan tökkii, joo. Tämä on niinku omalta tietsikalta parasta katsoa, koska tämä niinku vähän niinku leviää, rakeistuu liikaa. Mutta tämän tyyppistä on se, kun ahvenet tulee katiskalle. Tämä on hyvin tyypillistä näissä videoissa. Ja näitä on tehty eri paikoissa. Ota sitten se, eikö ota seuraava, se. No nyt siellä on jo tavaraa ja siellä on taas ulkopuolella ahventa. Tämä on tehty elokuun 24. päivä. Sieltä tulee vaan. Ikään kuin ne olisi vähän kiinnostunut tuosta, että mikä tämä on. Ja nyt tulee kalaa sisään. Näettekö te? Mutta tässä sepekatiskassa mä näen, että kalat ui edestakaisin niiden pesien välillä. Ne menee koko ajan niin kuin ui. Mun on vaikea nähdä, että uiko ne myös nielusta ulos, mutta ne menee koko ajan sitä semmoista kahdeksikkoa. Seuraava. Nyt mennään sitten tähän, millä tavalla ahven tulee sisään. Nyt katsokaa, tässä on ahmattikatiska. Tuosta vaan. Umps. Tollain se tulee. Siellä on aika paljon särkeäkin. Ota seuraava. Se. Tässä on toinen ahven, vähän isompi, vähän kolahti tuohon ja sisään. Ne tulee tuosta kyllä, jos kuhaa vertaa, niin paljon määrätietoisemmin. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, mä näytän, että ei se aina. Joo, sieltä tulee noin 2 pientä ahventa tuosta vaan. Tuossa on syöttipussi. Että kyllä se ahmatissa se on hyvä, kun se nielu on todella toimiva. Se vähän levenee siitä keskiosasta ja ohjaa tosi hyvin kalat ja pysyy hyvin auki. Se on niin kuin aina sama. Toikin tulee tuolta noin nätisti. Ja sinne alkaa vaan kertyä tavaraa pyynnin aikana. Seuraava. Joo, me seuraavaan. Näitä on jokunen tässä ehkä. Nyt ollaan sepessä, sepen nielussa. Siinä on aika leveä se nielu. Ja siinä on tosiaan vain tämä yksi nielu. Samanlainen nielu on sitten vastakkaisella puolella. Siitä tullaan sisään hyvin rennosti, niin kuin näkyy. Milloin miltäkin korkeudelta. Mitään semmoista ei ollut, että ne aina tulisi jostain pohjaa pitkin, vaan ne tuli ihan miltä korkeudelta vaan sattu. Mutta tosiaan, kun mulla on kamera ollut tässä asussa, mä en ole ikinä nähnyt yksikään ahven uisi ulos. Vaikka ne tuossa kurvailee koko ajan. Ne menee niin kuin tästä pesästä tuonne toiseen pesään. Et äkkiä luulisi, että tuosta lähtisi lipsahtaus, mutta näihin kameraan ei kertaakaan sattunut. Mä oon vaan nähnyt sieltä sivulta sitten, että semmoinen. Tämä on se pekatiska, sama kuvakulma. Mulla on siellä alhaalla kamera. Siellä on ulkopuolella kalaa paljon. Ja sitten tulee tuommoinen aika iso jörrikkä tuosta vaan pumpsahti sisään.
Sen, mikä mä oon huomannut, että ne on aika sosiaalisia nämä ahvenet. Noikin, jotka on siellä ulkopuolella, ne haluaisi kyllä tulla sisään, kun siellä on muita. Että nehän toisiaan niin melkein moikkailee. Kyllä niillä on joku niin yhteys on, että loppuuko meiltä sähkö? No. Se. Näitä on eri järviltä. Joo, mä oon vähän liikkunut. Joo. Me ei voitu tuossa, se oli liian ruskea vesi. Se oli ihan mahdotonta saada kuvaa. Että tarvii sellainen 2 metriä vähintään näkyvyyttä, että pystyy kuvaa pasuudesta. Joo, tuossa oli niitä pieniä järviä. Sitten mä oon tuolla Kemiossa yhdellä järvellä. Mutta en mä näe mitään eroa ahvenessa. Et järvissähän voi olla eroa, mutta jos me tehdään joku kuhaprojekti, meidän pitää tosiaan miettiä, missä se on mahdollista tämä kuvaus tehdä. Mutta toi on niinku tyypillinen, miten se tuommoisesta isosta nielusta menee sisään. Se menee aika kivutta. Mutta tässä rupeaa nyt sitten tulee semmoisia, kun tuossa on vähän sameammassa vedessä. Näettekö te, kun menee vähän sameampaa veteen, niin heti on kuvassa tuommoinen, mutta sinne se meni kuitenkin. Seuraava vaan. Tuossa on jo rättilokka, niitäkin mä kuvasin. Mä kuvasin näitä kaikkia katiskoja. Rättilokka on ton näköinen, se on niin kuin rättilokka. Että se ei ole niin kuin oikein, se on aina vähän niin kuin sattuu, mutta kyllä ne vaan punkee sinne, jos siinä pikkunenkin reikä on siinä nielussa. Mutta jos se nielu on kokonaan, ei siitä mene. Että se pitää joka kerta, kun sä lasket, niin vetää se vireeseen. Tuossa on särki. Tollain särki tulee, siinä on vähän vauhtia. Särkihän on ihan eri luokan touhuja. Mulla on sitten tässä kuhakin, mä näytän miten kuha tulee. Mutta särki on niin tollainen. Mutta tuossa se ahmattiin, no se vielä hiffasi jopa, että joo, vähän pykii. Kyllä se sinne meni. Kyllä se sinne halusi. Seuraava. Tässä on lokka. Katsokaa vähän tuota lokkaa, miltä se näyttää vedessä. Kun se on paksulankainen. Tätä sopii muuten miettiä, että onko sillä jotain tekoa. Mutta tuossa nyt kuitenkin iso ahve menee tuohon etupesään. Mutta en mä nähnyt, menikö se takapesään. Tuosta se äkääkin ui kans ulos. Seuraava. Tuossa on nyt, tämä on semmoinen harvinainen otos. Katsokaa mitä tuo ahven tekee kohta. Ollaan Ahmatissa. Näitä otoksia mulla on vain 2 olemassa. Mutta katsokaa mitä tuo ahven tekee. Se tuossa miettii ja painaa nielusta ulos. Se osoittaa, että ahven pystyy. Oliko sattumaa vai tähtääkö se ihan oikeasti sinne? Mutta joka tuossa siitä se lähti ihan tyylikkäästi. Mutta näitä on tosi vähän ja tuossa on toinen. Mä en oikeastaan ymmärrä, mistä se hiffaa. Onko se sattuma, että se uivaa? Tai sitten on älykkäitä ahvenia. Onhan niissäkin varmaan vähän eroa. Mikäs tää on? Nyt mä en muista. No sieltä tulee ahvenui ulos, joo. Ahvenui etupesästä ulos. Näitä kyllä tapahtuu ja etupesästä varmaan aika usein uidaan ulos. Tuossa on nyt, toi on ahmatti. Ahmatissa on hirveän hyvä tämä nielujen struktuuri. Se niin kuin pitää, kalastaa tehokkaasti se nielu. Olen miettinyt, jos nyt olisi 2 molemmissa päissä, niin se voisi olla 2 kertaa tehokkaampi. No, mutta pasuudesta mennään, tuossa oli semmoinen pointti, että toi ahven, joka on tuolla, ei ole vielä tuolla sisällä, se on etupesässä, se kääntyykin pois. Et ei ne läheskään aina siis syöksy sisään. Joo. Se oli se pointti, että kyllä sinne jää osa sinne etupesään ja nehän sitten kyllä todellisesti karkaa. No tässä tulee vaan ahven, joka pakittaa. Tuli noin lähelle, mutta pakitti. En tiedä mikä oli syy. Mutta näitä pakituksiakin mulla on aika paljon. Seuraava.
Tuolla on ahven nyt etupesässä ahmatissa. Se näkyy tuolla, nyt se tulee. Se tulee tuohon, tämä sama ahven kävi 10 kertaa tuossa nielun, mutta ei mennyt kertaakaan, ei päättänyt, että kyllä niissä kaloissakin on eroja. Seuraava. Mä oon tähän pannut vähän tämmöisiä epäröiviä ahvenia. Tässäkin on nyt menossa ahmattiin ahven. Se on tuossa etunielussa. Tuolla näkyy se takanielu takana. Ja se lähteekin pois. Että kyllä niillä on tämmöistä. Sen sijaan toi ahven pakittaa. Joo. Eli siellä on sitä, se ei ole niin mitään semmoista systemaattista. Seuraava. Tässä on taas sepekatiska. Sinne on pölähtänyt kalaa. Nyt katsokaa, mitä rupeaa tapahtumaan. Tuo iso ahven, ne alkaakin tutkia, kun ne on aika sauluttua, ne alkaakin tuota pakoaukkoa tutkimaan. Yrittää vänkätä itseään sinne. Ja se on yllättävää, että ne ei näe ehkä muuta verkkoa. Ne näkevät, että tuossa on niin kuin aukko. Taas seuraava. Ne ei välttämättä katiskaverkkoa hahmota niin kuin ihminen. Mutta tuon pakoikkunan ne hahmottaa. Ja nyt tuolla takaa taas ne käy tökkimässä sitä. Ja tämä toistuu, siis kun se on siinä, yksi meni läpi. Että ne käy sitä niin kuin 30 sekunnin sama ahven tulee uudelleen ja uudelleen, aina vaan kokeilee 2 päivää, ei opi. Seuraava. Että ei sillä semmoista oppimiskykyä kyllä ole, mutta kokeiluhalu on. Tästä taitaa mennä nyt läpi jotain ahvenia. Ne on tullut sisään ehkä. Pakoikkuna on tuolla ylhäällä. Se on kyllä aika hyvässä paikkaa, kun on nielun päässä pakoikkuna. Se aika hyvin valikoi kyllä sit pois pientä, mutta ei kuitenkaan mitenkään täydellisesti. Tässä tulee nyt jotain, tai sitten mä missasin pointin. Ja nyt voi olla, että tässä tulee joku tapahtuma. Mä en millään muista näitä kaikki, kun mullahan on näitä satoja. Joo, noin ne siellä liikkuu. Ne menee toisesta pesästä. Nyt lähtee yksi, tosta vaan lähti. Sitten toinen lähti nyt. Joo, tolleen. Seuraava. Tuossa on 3 ahventa. Ne tekee jotain, koska muuten tämä ei olisi tässä. No, jotain tapahtuu. Joo, toi kahtelee sen näköisenä, että pääsisikö tuosta ulos? Siitä pääsee. Aika helposti ne menee, jos se mahtuu, niin siinä ei kauaa kestä. Seuraava. Edelleen ollaan sepekkatiskas. Tämä toistuu. Nämä isommatkin käy kyllä kokeilemassa onnea. Joka reijän ne kokeilee. Sitten se menee vähäksi aikaa pois ja tulee takaisin tekee saman. Semmoinen. Seuraava. Se oli hyvä, että sä olit Mika tässä. Eihän mä olisi millään pystynyt itse tätä hoitaa. Joo. Ahven menee läpi, kävi, toi lähti. Usein kun yksi menee, niin muutkin menee. Et sen huomaa jo 3. meni. Joo. Seuraava. Ne on laumaeläimiä, nehän tuleekin parvina mun mielestä aika usein. Toi on muuten tyypillistä. Sitten kun ne on aikasaulu, ne rupeaa nokkimaan. Ne nokkii rautaa. Ne vaan nokkii. Ne niinku kuvittelee, että siitä voisi päästä. Kyllä ne raapii itseä, kun ne on 3-4 päivää, niin kyllä se näkyy niissä.
Tuo kokeillaan. Ne käy, kun ne ui edestakaisin sepen sisällä, sitä kahdeksikkoa, niin sitten käy, siellä on toinen pakoikkuna siellä. Ja joskus siellä on kolmaskin yllättävissä paikoissa, että nehän ei ole vakioitu. Ja niissä on eri silmäkootkin yllättäen. Mutta kertaakaan mä en ole nähnyt, että ahven olisi tullut sisään katiskaa ton pakoikkunan kautta. Ei yhtä ainutta otosta siitä. Mutta se on tuommoista vaeltamista tuossa katiskassa. Mutta ulos tästä nielusta, että mä olisin nähnyt, että sieltä katiskasta olisi suunnut joku ulos, niin ne on kyllä harvinaisia. Et kun jotkut sanoo, että sieltä menee yhtä paljon ulos, kun tulee sisään, niin se ei kyllä pidä paikkaansa. Joo. No näitä on nyt varmaan nähty. Tuo särkikin muistaakseni lähti tuosta. Joo. Se osasi jopa vähän kaartaa itseään. Näitä on vaan seuraava. Me ollaan jo yli puolivälin. 2 riviä. Joo. Ei ne kaikki katsotaan vaan sopia, mutta sieltä tulee kuhaa vielä ja haukea myös. Että ne voi vähän kiinnostaa. Mun on niin vaikea arvioida, miten paljon jaksaa kukakin kerralla katsoa näitä. Mä en jaksa enää ollenkaan. Mutta kyllähän näistä niin jotain osviittaa saa, mikä se ahvenen käyttäytymistapa on. Ja aika sillain... Mutta loilata sinne jonnekin. Ei aina mennä vaan, mä en pysty tästä, me ollaan aika lähellä sitä haukihommaa. Niin. Tässä voi olla joku pointti, mä kun en muista, mä panin nämä jo viikko sitten, niin mä en enää muista, mikä mulla oli idea missäkin. Lähinnä mä halusin demonstroida tätä menetelmää, kuvausmenetelmää. Tuolta näette sen toisen kameran muuten, joka kuvaa sitä nielua alhaalta. Ja mulla on tässä toinen kamera tässä nurkassa. Katso, sieltä lähtee nyt särjet. Et särjet on aika hyviä. Ne on niinku fiksuja, niinku jos vertaa joihinkin muihin lajeihin. Siellä on toinen ulkopuolella, mutta ei se tullut sisään, vaikka sillä oli kaveri tällä sisäpuolella. Ei se tullut siitä pakoaukosta. Et se päättää sitten, tämä kaveri lähtee itse ulos. Ne oli jotain frendejä. No niin, mulla on semmoisia muutamia, pistäpä tämä, missä on oikein kunnon ravistelu. Tässä on pari jötikkää, jotka koko ajan on tuossa pakoaukon luona. Käy siinä siis ihan vähän väliä. Ja vähän väliä käy sitten tunkemassa itseään. Niin kuin, no tollain, mutta toi pääsi läpi. Mutta nämä kaksi muuta ei pääse. Pistä seuraava. Mutta kyllä ne kalat siellä niin koko ajan etsii niin ulospääsyä. Se on niin selvä. Tässä on nyt tämmöinen ahven, keskikokoinen ahven. Tämä näyttäytyy mulle monta kertaa. Tässä on vain yksi esimerkki, mitä se touhuu siellä. Mutta uskokaa tai älkää lopuksi se keksi, miten siitä mennään ulos. Mutta se kävi varmaan 100 kertaa tossa. Nehän oppii tuntemaan nämä kalat, kun katsoo tarpeeksi kauan niin eri otoksia. Miten evissä on pieniä värimerkkejä. Seuraava. Siellä on ulkopuolella nyt parvi. Ja noi jotenkin haluaisi mukaan. Et sen mä näen usein, että ne haluaisi yhdistyä joukkoon. Onko yksi onnistu menee tuolta? Hetkinen. No toi vähän hätääntyi. Kaikki kaverit häipy.
päässä sekin. Joo. Seuraava. Mutta pakoikkunat toimii kyllä aika hyvin, voi sanoa. Onkohan tämä se, kun tämä kaveri lopulta ratkaisee tämän? Mä en ole ihan varma. Ei vielä. Ei vielä. Seuraava. No. Niitä on kaksoset siinä. Kolmoset. Nyt. Ei. Katsokaa se. Ei. Ei vielä. Mutta se tapahtuu. Toivottavasti se on tässä, mutta se on yllättävä ravistelu tapahtuu ja se osaa kääntää itsensä. Että ne kyllä touhuu siellä sitä ulosmenoa. Olisiko se nyt tämä? No niin, siinä se oli. Että kyllä ne pystyy niin aika isokin ahven tuommoisesta änkeen. Joo. Ne on vähän niin kuin mikä eläin pystyy panemaan itsensä kasaan yllättävänkin paljon. Niin, mä en muista mitä, mulla on aika paljon tästä kuvia, kun ne tulee nielusta, menee suoraan pakaukosta ulos kalat. Että se on hyvä ja huono toi paikka. Seuraava. Ne heti niin siihen reagoi, siinä on valosampi. Ne ei välttämättä näe tuota verkkoa. Tai ei hahmota sitä, mutta on pakoaukon ne näkee valona. Pakoikkunan. En muista, mitä tästä nyt tulee. Me voitaisiin tämän jälkeen mennä sinne haukeen. Mä katson vähän siitä, kun sä paat sen arsenaalin. Tässä on varmaan joku läpimeno vaan nyt. Joo. Ei. Joo, katsotaan nyt, missä me ollaan. Meppä tuohon 8b. Joo, katsotaan mitä siinä on. Sitten tulee sitten niin tämä oli vain sitä nokkimista, että tätä on ihan mahdottomasti. Ne tekee niin kun ne on siinä ollut päivän, vuorokauden, niin se alkaa viimeistään. Ne ei mitään muut kuin nokkii sitä. Joo. Mennään nyt niihin hauki. Katsotaan siitä. Että kun haukikin menee tuonne. No tuossa näkyy tuolla oikealla. Toi hauki kierteli tätä katiskaa aika kauan. Tämä ahmatti. Näettekö sen hauen tuolla oikealla? Se kierteli sitä aika kauan. Se on aika monessa kuvassa. Näytä seuraava. Tämä on tässä Ähijärvessä tehty. Ja kun niitä haukia sitten on, se on nyt siellä etupesässä, näettekö te, ja se on pystyssä. Ne on aina näin pystyssä jostain ihmesyystä. Ja ne nokkii, niin ne ehkä näkee valoa ja ne yrittää mennä valoa kohti. Se on niin varmaan jo huomannut, nyt tämä ei olekaan ihan normaali paikka, että vähän ahdistuksissa. Tämä on sitten tunnista toiseen. Tämä sama liike jatkuu tunnista toiseen. Että se ei ole enää kiinnostunut syömään niitä ahvenia sieltä. Se vaan jauhaa tota liikettä. Pappa se seuraava. Se. Ja sit tapahtuu se, että no sit se lopulta päättää tulla sieltä pois. Tämä on etupesässä, takapesässä sieltä se ei enää pääse pois, mutta täältä se vielä pääsee. Siitä se tulee. Et mehän ei tiedetä, kuinka usein ne käy siinä etupesässä tyhjentämässä sen. Joo, seuraava.
Tässä on tämä hauki oli kävi tuolla ihan Ahmatin perässä ja se, vaikka se sai aika kovaa kyyti, se haluaa takaisin sinne, mutta nyt tässä kuvassa se päätti vaan tässä muutaman 3-4 tuntia teki samaa liikettä, mutta ei mennyt sisään. Se vaan oli tuossa. Se oli aikaisemmin se pakitti siinä jo. Mutta tältä se näyttäisi, kun se on siellä, tätä se hauki tekee. Ne ahvenet on muuten siellä nurkissa, alanurkissa, ne hautautui. Mä näin, kun ne kaivoi itsensä sinne päähän. Yritti saada jotain päälle, ettei näkyisi. Ja hauki touhuu tuossa, näytä seuraava. Ja tämä toistuu aina, tämä hauen touhu. Mutta sinne se hänkee vaan noista Ahmatin nieluista. Mä en käsitä, mulla ei valitettavasti silloin kamera toiminut, kun nämä on mennyt sisään, mutta se hauki siellä, niin se on kyllä aika ankeessa. Se on raapinut jo ihonsakin tuossa. Se on vähän liian iso kaveri tonne. Se tuommoista touhua tekee, niin siinä alkaa jo katiskakin vähän tutista. Joo. Mutta sinne ne menee kuitenkin siitä Ahmatin nielusta 2-kiloinen hauki. Olisi ollut kiva nähdä se, miten se tulee. Miten se itsensä siitä vääntää, mutta ehkä vauhdilla. Seuraava. Mutta kun ajatellaan, että meillä oli 180 haukea sivusaaliina, nytkin tässä tutkimuksessa, niin kyllä aika monessa katiskassa oli hauki sitten touhunut. Että kyllä se näkyy tuloksissa. Mä veikkaan, että semmoinen katiska ei pahemmin kalasta, jossa hauki touhuu tuommoista syöttipussin vieressä. Joo. Akkuvähissä. Ei meillä, kun me ollaankin ihan loppusuora, niin kuhat enää katsotaan. Katsotaan, missä on kuha. Kuha etuperässä. Joo. Ota se kuha, joku niistä kuhahommista. Joo. Kuha on semmoinen, kyllä on kaikkein hitain ja hölmöin kala, mitä on. Tuossa on kuha rättikatiskassa. Se saattaa tuntitolkulla jötköttää vaan tuossa ja katsoa, mahtuisiko tuosta vai ei. Et se kannattaa se rysäpuinnissakin miettiä, kun me ollaan aikaisemminkin kuvattu RKTL:ssäkin, niin miten pienikin vekki suuliinassa rysä, se jää siihen. Ei sen nosta itseään ja jatka matkaa. Se on kaikkein luupaisin kala, mitä mä tiedän. Niin. Joo. Se on tosiaan, niin siinä se rysän pitää olla kyllä aivan timantti. Joo. Se tässäkin näkyy, että tuoltakin kuhalta meni varmaan 5 tuntia kata, että kyllä siis ehkä pystyy uimaan. Tuo oli pikkukuha. Se vekekatiska on niin vaikea tyhjentää ja vaikea viedä järveen, että se on sen takia sitä ei pysty käyttämään isoja määriä. Ja kun puhutaan sitä kaupallisesta kalastuksesta, niin se on tuommoinen varmaan 100-200 niin oltava, että sitä saa jotain katetta siihen pyydettiin. Joo, vähintään tämmöisen järven. Niin tuolla ei varmaan saa ollenkaan semmoisilla järvillä, missä taamenta on, että kun tätä on valtavan hyvä tutkimus sillä lailla ja varmaan kaikki näitte videokin, niin onko katiskat mitä tykkää, mutta ei ole kyllä ihan huippuhelppo laji tajuta, että minkä takia ne sinne meni. Mm-hmm. Tai kyllä se selvä se, kun on kotonaan, niin eihän mekään mennä joka paikkaan. Ei se ole, että hyvin vankila vapaa. Niin, että kyllä se tietysti sama tyyli varmaan tuollakin. Mutta kalolla meillä on iso laiva, niillä ei ole ajattelut lainkaan. Mutta se kutuaika kun tulee, niin silloinhan se on se kutu taas, kun se vie sen mielen semmoiseksi erilaiseksi, niin sitten ei välitetä, missä se tapahtuu. Taas toi lamppukatiska siinä vähän vasemmalla. Mä panin yöllä kerran, se on kyllä. Mietin sitä, se lamppu, ei mennyt kuin puoli minuuttia, niin tuolta näytti se lamppu, että tuommoista pientä jotain planktonia. Mä mietin, että voisiko toi sitten kuitenkin toimia houkuttimena, että noin pikkuitakat houkuttelisi pikkuaavenia tai jotain pientä kalaa. Ja valoa ei kokeilu nyt tänä syksynä, mutta tuli vaan mieleen, että voisiko se olla yksi
yksi tämmöinen LED-valo. Mutta en ole varma. Sitten tuossa on tuo seuraava, Pasi Välkkyvä. Tuossa on nyt niinku kuva lokkakatiskasta aika matalassa vedessä aurinkoisena päivänä, niin kyllä se aika häiritsevä on toi, miten se välkkyy. En usko, että toi on kalalle mitenkään kauhean houkutteleva paikka. Et tuli vaan mieleen, että tuommoisetkin asiat, että niiden valoisuus ja millaista ääntä ne lähettää, koska ne kuitenkin vähän värisee vedessä vesivirtaa. Että sellaisia asioita on miettinyt. Ottaa se sitten se katiskojen kuljetus siitä vaan. Tämä on viimeinen video. Se vaan nopeus on tärkeä. Ja tämä systeemi, tuossa Pirkka kuljettaa katiskoja, niin siinä ei kauan mene. Sulla on kuitenkin vielä tuossa veneen keskellä niin kulkuväylä. Tämä on itse asiassa aika nerokas tapa kuljettaa, että sulla on ne kyrillä nämä tuennot, mistä sä kuljetat, ja sulla on sitten, sä pystyt tuossa takaa operoimaan niiden kanssa ja edestä. Ja vaikka tämä tehtiin vain ihan tämmöisenä ad hoc pika, niin tässä on itse asiassa paljon ideaa. Ja kuitenkin tuossa hommassa pitää olla vauhtia ja sitten pitää olla työskentelytilaa. Että tietysti jos mennään isoon aallokkoon, niin joutuisi vähän sitomaan. Mutta noihän ei juuri mitään paina. Että tuulta ne kyllä voi ottaa jonkun verran, varsinkin lokka. Mutta toikaan ei ole mikään huono homma, niin kuin ajatellaan. Nythän meillä oli ajatus myös kokeilla sitä vinssiä puomia, mutta toi Pirkka on niin vahva, että hän nostaa itse nopeammin kuin mikään puomi. Ei me sitä puomi otettu käyttöön. Se on tosiaan, kun ollaan aika matalissa vesissä kalastettiin, niin, mutta kyllä multa jäi ne 9 metrin katiskat, niin kyllä sai töitä tehdä, että mä saan ne nostaa, mutta on pitkä vapetta seuraava. Tämä on vähän eroa meidän hartiavoimissa. Joo. No, mutta tässä oli tämä videomatsku nyt, mitä ehkä kannatti katsoa. Sitä on tosi paljon. Että tässä on vaan niin murunen. Mutta mä just ajattelin, että ensi vuonna olisi kiva, jos pystyttäisiin tekemään tuossa Puharsassa mieluvaksi.